Tervehdys! Nyt kuulkaas, on semmoinen sateinen päivä ulkona. Nyt on sunnuntai, kun mä tätä teen ja tuli semmoinen sateinen päivä, niin nyt mä ajattelin tehdä kaalilaatikkoa. Koska tämä kaalilaatikko on uunissa semmoinen 1,5 tuntia, niin se kuitenkin lämmittää vähäsen tätä huushollia. Mullahan on siis kaalilaatikon ohje. Mä oon tehnyt sen joskus 4 vuotta sitten, mutta se on tosi semmoinen lyhyt ja ei ole ollenkaan semmoinen hirmu selkeä opettavainen, mutta kyllä sieltä määrät löytyy sieltä kuvausosiosta, kun klikkaa sitä videon otsikkoa, niin kyllä sieltä näkyy sitten kaikki määrät, mitä olen siihen laittanut. Ja tämä on siis perinneohje. Mä oon oppinut tämän tekemään jo 12-vuotiaana. Mä oon tosi onnellinen, että mun äiti opetti mulle paljon ruoanlaittoa. Jouduin myös paljon leipomaan. Meillä oli 6-henkinen perhe ja jouduttiin, äiti aina halusta lauantaina leivotaan viikon eestä kaikki pullat ja niin päin pois. Ja talvella varsinkin, kun lämmitettiin leiviuuni, niin tehtiin sitten ruokia siinä leiviuunissa ja sitten leivottiin. Mutta kesäisin äiti teki tosi paljon aina varhaiskaalista salaatteja ja tätä kaalilaatikkoa ja kaalikääryleitä. Ja tämä on ihan mun äidin ohjeella. Ja tosiaan niin, eli tässä nyt on 2 varhaiskaalia. Mä painaa semmonen 1,5 1,600 yhteensä suurin piirtein. Mä oon ottanut näistä jo ne huonot lehdet pois. Sitten siihen tulee, tässä on 600 grammaa nautasikajauhelihaa. Niin mä otin just tämän tuolta kylmästä jääkaapista tähän näin. Mä paistan se ihan kohta. Sitten siihen paistetaan 2 sipulia. Tässä on iso ja pieni sipuli. Nämä painaa suurin piirtein semmoinen melkein 300 grammaa nämä sipulit. Sitten siihen tulee myös porkkanaa. Ja mä vaan pesen nämä, en kuori ja pieniksi kuutioiksi. Niin nämä sitten tulee sinne keittymään kaalien kanssa. Sitten totta kai tulee puuroriisiä, eli risellä riisiä, 1,5 desiä. Ja ne kaikki keitetään yhtä aikaa. Kaali, porkkanat, riisi ja laitetaan sinne lihaliemikuutioon. Niin kaikki keitetään yhtä aikaa samassa kattilassa. Ja niin meillä on aina tehty. Ja se on tosi kätevä. Mä oon oppinut tämän tekemään ja tosiaan mä oon 12-vuotiaana jo tämän tehnyt ja oppinut tekemään ja siitä nyt on jo aika monta 10 vuotta. Eli tällä olen tehnyt tällä samalla reseptillä tätä kaalilaatikkoa. Ja tämä on minun kaalilaatikko-ohje, joka on peritty äidiltä. Eli ihan kunnon perinneohjeella. Ja sitten totta kai siihen tulee sitten siirappia, tummaa siirappia, meiramia, sipulia, suolaa vähäsen tähän jauhelihan paistoon ja pippuria, valkopippuria ja mustapippuria. Valkosipulia ei ihan silloin, kun mä oon ollut lapsi, niin ei ihan silloin vielä käytetty, mutta myöhemmin sitten, kun mä oon ollut parikymppinen, niin kyllä äiti sitten tuli jo valkosipulia ja kyllä äiti aina laittoi valkosipulia sitten kaalilaatikkoon. Hyvä, eli nyt sitten mä pilkon nämä ainekset ja sitten kattilassa tehdään toi muu. Mä näytän vaan, miten mä pilkon ton yhden näistä kaaleista. Muuten en kuvaa tätä pilkkomista. Ja sitten sen jälkeen siirrytään tuohon hellan puolelle. Eli paistetaan jauhelihaa ja keitellään kaalit ja riisit. No niin. Eli tässä on 2 varhaiskaalia ja tosiaan painaa semmonen 1,5 grammaa suurin piirtein. Eli mä oon aina tehnyt sillä, että mä leikkaan täältä tämän puoliksi. Ja jos on oikein iso kaali, niin sitten se kannattaa leikata vielä
niin kuin nytkin mä teen, niin mä leikkaan vielä. Eli kun täällä on tää kova kanta, niin tältä puolelta ne näkee hyvin, että mistä kohdasta leikkaa. Näin. Sitten täältä saa tosi hyvin tämä kovan kannan leikattua tällä lailla pois. Se lähtee näin kätevästi. Ja tämä menee biojätepussiin. Eli tuolta tonne ja noin. Se lähti noin kätevästi pois. Sitten vaan tästä suikaloidaan ja juskutaan tällä neljäsosissa, niin tästä tää on helppo suikaloida tämmöisen puolen sentin suikaleeksi. Näin, ja sitten mä oon vielä runksauttanut tästä näin niin pienimmäksi. Eli tuosta vaan näin ja tosta vielä puoliksi. Näin. Tuo on hyvän kokoista kaalia. Ja mä jatkan tätä ja pilkon sitten nämä sipulit ja porkkanatkin sitten vielä. No niin, siinä on kaalit pilkottu, sipulit, 3 porkkanaa ja tuolla on erikseen valkosipuli. Sitten paistetaan jauhelihaa ja laitetaan kattilaan vettä ja siihen nuo lihaliemikuutiot ja kaalit ja riisit kiehumaan. Sillä edetään. No niin, nyt mulla on tässä semmonen yli 4 litran kattila. Olisiko tää 5 litraa? 4-5 litraa. Ja mä laitan siihen nyt ensimmäisenä vedenkeittimellä olen lämmittänyt litran vettä. Ja laitetaan tähän kuumaa vettä. Pistetään levy päälle. Sitten mä laitan kohta lisää tulemaan vettä, kun sitä tarvitaan sitten vielä jossain vaiheessa. Näin, ja sitten tänne mulla on 2 lihaliemikuutiota. Tässä on 1 lihaliemikuutio, jotka pistin 4 osaa, ja tässä on toinen lihaliemikuutio. Eli 2 lihaliemikuutiota meni sinne. Ja tähän mä en nyt laita suolaa ollenkaan, vasta lopussa sitten maistan, että onko siinä suolaa. Nämä on aika mausteisia, hyviä mausteisia nämä lihaliemikuutiot, nämä mäkkilihaliemikuutiot. Mä ootan, että se liukenee tähän ja sitten mä lisään sinne puolet kaalista. Sitten mä lisään sinne ton 1,5 desiä riisiä ja nuo porkkanat. Ja katsotaan kuinka täyteen tulee kattila, koska se painuu se kaali sit alas. Ja sitten mä lisään vielä totta kai kaikki kaalit vielä lopuksi, mutta ensin näin. Antaa ton sulaa nyt tuolla ton lihaliemikuution. Sitten mä laitan sinne kaalit. No niin, nyt on hyvin sulanut lihaliemikuutiot. Niin tässä vaiheessa lisätään tänne tätä kaalia. Sitten mä lisään sinne tätä puuroriisiä. Sekoitetaan. Porkkanoita. Mä
Mä teen näin, että mä laitan nää tällainen vaiheittain tänne. Ja näähän ei kaikki mahu kerralla nyt tähän, mutta sitten kun se on vähän aikaa kiehunut, nämä kaalit painuu kasaan, niin sitten lisätään vielä loput kaalit. Mä keitän näitä semmonen puolisen tuntia tässä. Riisit. Ja porkkanoita. Sinne menee vähän sipuliakin, mutta se ei haittaa. Osan sipulista paistan sitten ton jauhelihan kanssa. Näin. Antaa siinä nyt alkaa kiehumaan. Sitten niitä sekoitellaan siellä. Se rupeaa painumaan kasaan ja sitten lisätään vielä loput kaalit. Kaikki yhtä aikaa siellä. Riisit höyrystyy ja ne siellä rupeaa turpoamaan ja pitää välillä vaan sekoitella. Näin. Nyt odotellaan. Kannenkin voi laittaa päälle. Viereisellä levyllä nyt sitten, niin mä rupean paistamaan sitten tämän jauhelihan ja sipulit. – 600 grammaa jauhelihaa meni tänne. Siihen ei tarvinnut laittaa edes, tietenkään kun mulla on tämmönen hyvä pannu, niin nyt rasvaa tällä kertaa. Otetaan nautasikaa jauhelihaa. Tästä irtoaa sitä omaa rasvaa sen verran. Mä paistan näitä nyt tässä vähäsen. Ja täällä kiehuu kaalit. Se on jo vähän siellä madaltunut. Ja sitten mä lisään kohta tänne toiseen reunaan niin sipulit. Antaa näiden tässä nyt paistua rauhassa. No niin, nyt mä oon täällä pöhissyn, niin ei ole ihan 10 minuuttiakaan, niin on madaltunut toi. Niin mä lisään sinne taas tätä kaalit, kaikki mahtuu sinne loput. Tällä lailla minä olen oppinut tekemään tämän kaalilaattikon. Takana pöhisee muuten vedenkeitin, että mä laitoin lisää tulemaan. Tähän tulee vielä vähän lihavietä sitten. Ja täällä on nyt sipulit lisätty tuohon. Antaa siinä. Vielä en lisää noita valkosipuleita. Mä lisään ne sitten vähän myöhemmin. Tässä saa rauhassa nyt muhia. Nyt mä lisään tänne valkosipulin. 20. Sitten tässä on mausteet. Puoli teelusikallista suolaa, puoli teelusikallista mustapippuria, 1/3 teelusikallista valkopippuria, 2 teelusikallista meiramia. Ai että kun tuli hyvä tuoksu.
Ihana tuoksuu. Näin. Ja nyt mä otan levyn pois päältä. Tää saa jäädä tähän nyt sitten muhimaan. Ei sitä tarvitse tämän enempää. Ja kypsyy vielä uunissa sitten, kun se on 1,5 tuntia uunissa. Niin näin. Kaali on nyt ollut täällä 15 minuuttia. Nämä kaalit ja kaikki, niin täällä käy. Näin. Siellä rupeaa riisi kypsymään. Vähän sekoitellaan. Noin. Kannattaa laittaa tuolla ensin kaalia ja sitten se riisi sinne väleihin, koska se siellä kypsyy. Siellä saa vielä ainakin 10-15 minuuttia kaalit ja riisit muhia. No niin. Nytten on kulunut tasan 0,5 tuntia ja tältä näyttää. Oikein hyvältä. Nyt mä otan levyn pois päältä. Sekoitan jauhelihan tänne joukkoon ja siirapin. Uuni on päällä. Laitetaan se sitten uuniin. Uuni on 175 astetta. Nyt pois uuni päältä. Ei kun toi hella pois päältä. Levy. Noin. Ja mä siirrän tän pois ja lisätään jauhelihaa joukkoon. Nyt lisätään tää jauheliha tänne, missä on mausteet. Ja mä tykkään tehdä aina kerralla ison satsin, koska mä annan tätä tyttärille. Näin. Sitten sekoitellaan sekaan. Myös otan kauhan tästä. Ja tosiaan niin mä lisään vielä tähän lihalientä, koska tää on uunissa, niin tästä lähtee, että vaikka täällä on tätä nestettä, niin se vaatii silti lisää nestettä. Niin, mä teen tähän lihalientä 3 desiä lisää ja puolikkaan lihaliemikuutio. Näin, tää saa jäädä nyt tähän. Ja sitten mä laitan tähän, missä mulla oli nyt tää, paistoin tämän jauhelihan. Ja tuolla on kuuma toi levy. Niin mä laitan tänne nyt vettä. Pistetään taas tuo päälle. Täällähän on kuuma vesi. Niin mitataan sinne 3 desiä vettä. Missäs mun mitta? Tuolla. Mulla on tässä kuumaa vettä. 1, 2 ja 3. Mä laitan 4. Noin. Sitten siihen laitetaan puolikas lihaliemikuutio. Mulla on tässä. Näin. Eli tässä pannussa
paistoa jauhelihaa ja sipuli, niin siellä on makua. Ja mä en lisännyt tuohon jauhelihaan kun sen puoli teelusikallista suolaa. Toi riisihän vie suolaa ja näin, niin tästä on tullut hyvä näin. Näin. Ei sitä edes tarvinnut kiehauttaa, kun se suli, kun oli kuuma vesi. Sitten lisätään tänne noin. En ihan kaikkia nyt laittaa. Ja sekoitetaan. Joo, eli kyllä se 3 desiä on hyvä. Näin. Sitten maustetaan. Näin. Sitten siirappi, tumma siirappi. Ja mä aina töräytän vaan tästä tänne. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja tää porkkana tuo ihanaa väriä ja kaikkea tänne näin, että meillä on aina laitettu porkkana, kuten myös Karjalan paisti. Ai että, katsokaa nyt miten ihana rakenne. Sitten maistetaan. Pitääkö laittaa lisää siirappia ja suolaa? Valkopippuria. Se on tuossa kaaliruuassa niin hyvä. Mä laitoin sinne sen 1/3 teelusikallista valkopippuria, niin mä laitan sinne vähän lisää. Ja tää on siis makuasia, mutta se on ihana, kun se tuo semmoista. Sitä on aina laitettu tää valkopippuria tähän kaalilaatikkoon. Suolaa ei tarvii laittaa, mutta mä töräytän sinne vielä vähän tätä 1 ja 2. Mä en tiedä, onko ne nyt ruokalusikallisia vai mitä, mutta sanotaan nyt, että siellä on 3-7 ruokalusikallista siirappia. Ja ei ole tarttunut pohjaan mitään ja erittäin hyvä. Sitten laitetaan uuniin. On hyvä. Todella hyvä. Sitten voidellaan vuuat ja laitetaan uuniin. Ihan voilla voidellaan vuoka. Mulla on ollut semmonen vielä isompi tästä vuoka, mutta siihen tuli pintaan jotain ongelmia, niin mä en käytä sitä nyt. Ja sitten mulla on tässä näitä foliovuokia, niin mä voitelen kanssa. Yksi tämmönen keskikokoinen ja sitten vähän pienempi, niin mahtuu tähän mun uunipellille. Ja nämä menee sitten tyttärelle. Toinen tytär ei tykkää kaalilaatikosta, mutta toinen tytär tykkää.
Ja mulla on ollut nämä voinpalat tässä huoneen lämmössä sopivasti. Otin 3 palasta, että ne on helppo voidella tänne. Sitten laitetaan tänne pellille. Eli nämä mahtuu justiinsa kerralla uuniin. Näin. Näin. Sitten täältä. Isolla kauhalla. Sekoitetaan, että tulee tasaisesti nestettä tänne. Ja ei tarvitse pelätä, että vaikka täällä on tätä nestettä, koska kyllä se sinne imeytyy. Sitten mä laitan tännekin. Saattaa olla, että nämä pienet vuot kypsyy vähän aikaisemmin, kun nämä on tämmöisessä pienessä. Mutta katsotaan sitten ja otetaan pois. Mutta näin nämä hyvin menee tänne tämä määräni tänne. Otetaan se kaikki pois. Hienosti sopii kaikki. Sitten laitetaan vielä voisiivuja päälle. Täällä on voipaketti. Niin ihan juustohöylällä niin otetaan täältä siivuja tonne päälle. Tulee hyvä kaunis pinta, kun pistää tätä voita tänne pinnalle. Niin ja sitähän ei ole pakko laittaa, jos ei halua. Mutta totta kai. Näin. Nyt meillä on mummon perinteinen kaalilaatikko valmiina uuneen. Uuni on 175, 180. Mä en koskaan muista, kun mulla on uusi uuni, että mä saan paremmin tämän 180. Niin 1,5 tuntia, yli tunnin kuitenkin. Sitten voi lopussa madaltaa ja niin päin pois.
Ja mulla on tosiaan täällä leivinpaperi täällä uunipellin päällä, että jos se tursua yli, ettei mene tonne uunin pohjalle. Herkkua tulossa. Noin, sinne meni uunin alatasolla. Nämä pienet laatikot oli 1,5 tuntia uunissa ja nämä mä otin pois. Näyttää tosi hyvältä. Näin. Ja sitten mä laitoin vielä, saa olla vielä 15 minuuttia ainakin. Pienensi uunin muuten 150. Se nyt saa olla siellä vielä vähän aikaa muhia. No niin, tämä isompi vuoka oli uunissa tosiaan niin tunti 45-50 minuuttia ja otin sen pois. Tosiaan se viimeisen 45-20 minuuttia oli siinä 150 asteessa ja nyt se saa siinä vetäytyä. Ja hyvin vetäytyy vielä tuolta noita nesteitä ja tämä on loistava. Siellä on nuo pienemmät, jotka otin aikaisemmin pois. Nam nam. No niin, nyt on kaalilaatikko valmis. Tää vetäytyi tossa 20 minuuttia oli ainakin mulla ja tää on vieläkin lämmintä. Siitä jo kiireiset otti ja tää on vieläkin lämmintä tää. Niin kun antaa vetäytyä kunnolla, niin se oikein kunnolla imeytyy tänne vielä. Ja siis tää on niin hyvä. Tää on siis ihanaa, tulee kyllä niin muistot mieleen. Katsokaa nyt. Ihanan pehmeitä, ihanat riisit täällä. Tää on semmoista samettisen pehmeää ja tää maku on ihan mielettömän hyvä. Puolukka hilloo tässä päällä. Mausteet on kyllä aina ihan napissa. Just sopiva määrä on sitä siirappia ja suolaa ei ole yhtään liikaa ja ihanat kaalilaatikon maut. Todella ihana tehdä tällä lailla, että ei tule paljon astioitakaan sotkettua, kun laittaa ison kattilaan kaikki riisit ja noi kaalit ja porkkanat sinne ja paistaa paistinpannulla ton jauhelihan ja sipulin ja kyllä on ihanaa. Hei, peukuta jos tykkäsit tästä videosta. Kommentoi, millä lailla sinä teet. Tämä on meidän tapa. Näitä tapoja on todella monia. Todella monenlaisilla versioilla tehdään tätä kaalilaatikkoa, mutta tämä on meidän ja minun perinteinen kaalilaatikko. Palataan taas seuraavalla videolla. Moikka!